Moi! Säkin oot täällä. Me ollaan oltu Leppisen kanssa auttamassa täällä metsässä. Mut nyt me lähdetään nenäpäivän viikoille. Kyllä lähetään. Ja me kuulutaan nenäpäivätiimiin. Sen nimi on Humaanit Nenät. Joo. Ja sä pääset kans auttaa meitä. Ihan niin paljon kuin sä vaan haluat. Tuu mukaan. Lue tosta alhaalta, mitä siinä lukee. Miten sä löydät meidät ja meidän tiimin ja miten sä voit lahjoittaa koko maailmalle. Heippa!